No, ja sitten hieman pikkusen lisää presidentinvaaleista. Näytämme, kuinka kosinta tapahtuu presidenttiehdokkaiden vaalitenttien tapaan. No niin, arvoisa neito. Esitän nyt sen kysymyksen, jonka olen jo pitkään halunnut tehdä. Siis, arvoisa neito, tuletteko vaimokseni? No en, kai sä nyt sen tiedät. Nyt ei ole ollenkaan kyse siitä, mitä minä tiedän, vaan tiedättekö te? Hyvä, minä toistan kysymyksen. Arvoisa neito, tuletteko vaimokseni? No en, johan mä sanoin. Minä en kysynyt, mitä te sanoitte, vaan mitä te sanotte nyt. Siis, arvoisa vaimoehdokas, tuletteko vaimokseni? No en, etkö sä kuule? Nyt ei ole kyse siitä, minkälainen meikäläisen kuulo on, että onko se mahdollisesti hyvä vai onko se mahdollisesti huono, vaan kyse on siitä, että te annatte selkeän vastauksen selkeään kysymykseen. Siis, tuletteko vaimokseni? No en missään tapauksessa. Kun nyt ei ole kyse useammasta tapauksesta, vaan tästä yhdestä tapauksesta, tästä kosinnasta. Koettekaa nyt ihmisen pysyvä asiassa, älkääkä puhuko niitä näitä. Hyvä. Minä toistan vielä toisen kerran kysymyksen. Siis, tuletteko vaimokseni? No en, eikö se mene kaaliin jo? Ei nyt siirrytä kasvikuntaan, kun kyse on ihmiskunnasta, ihmiskunnan suurimmasta kysymyksestä. Siis, tuletteko vaimokseni? Miten mun pitää sanoa se, että ymmärrät? Suoraan. Pitää vastata vaan suoraan. Ilman mitään kiertelyjä ja kaartelyjä. Minä sanon jo tässä vaiheessa, että minä en hellitä ennen kuin saan suoran vastauksen. Siis, menettekö naimisiin kanssani? Se onko mun pakko antaa myötävä vastaus? Älkää minulta kysykö. Ei minua kosita, vaan teitä. Teillä pitää itselleni olla asiasta selkeä ja asiallinen mielipide. Siis, minä kysyn vielä toisen kerran. Menettekö naimisiin kanssani? No okei, minä tulen. No niin, sillä tavalla. Niin kuin näitte, niin en minä turha ole ammatiltani vaalitenttiä. Mennään, rakas. Noin. Ja sitten siirrytään ammuntaan.